Shuahdan on Afrikkaa ja tarkoittaa turahammasta. Tämä julma mies etsii seuraavaa uhriaan. Häntä ei pääse pakoon. Luokan pimeydessä tämä julma mies vaanii. Eikä kukaan aavista sen aikeita. Tämä voi näyttää viattomalta päiväkävelyltä, mutta veri roiskuu yksi kerrallaan. Joutuu tämän miehen kuvainnollisesti hampaisiin. Katsokaa, kuinka tämä julma mies kidnappaa tuon onnettoman sielun. Ja vie hänet pois. Kauppiaiden veljeskunta
ei voi aavistaa, mikä sitä pian odottaa. Jopa avaruuden muukalaiset eivät voi säästyä vääjäämättömältä tuhalta, jonka tämä raakalainen aiheuttaa. Loppui.
loppujen lopuksi lähes kaikkien kohtaloa ei voi ennustaa.